Katsotaanpas nyt, että miten tämä Train Heroic-valmennussovellus, jota mä käytän näissä sekä ryhmä- että yksilövalmennuksissa toimii. Hommahan alkaa siten, että mä laitan teille sähköpostiin kutsun tänne sovellukseen ja sitten tässä on ohjeet, että kuinka ja mistä sä pystyt lataamaan sen sovelluksen. Ja sen jälkeen täällä on tämä sisäänpääsykoodi eli salasana, jolla te pääsette sinne sovellukseen. Sen jälkeen tämä on nyt se sovellus, kun te menette sinne, se pyytää teidän oman nimen ja sitten sen sähköpostiosoitteen, johon se kutsu on tullut ja sen jälkeen salasanan. Ja sitten klikataan vielä, että ollaan ihmisiä, niin päästään luomaan sitten se oma profiili sinne. Ja nyt mä pääsen tänne jo sisään. Tästä ensimmäisenä valitaan, että halutaanko paunat vai kilot. Kannattaa laittaa kilot, koska me käytetään niitä Suomessa. Sitten saa päättää, että kuinka paljon tulee erilaisia noita tai noita notifikaatioita, mitä ne on. Ilmoituksia teidän puhelimeen tai sähköpostiin. Itse tykkään ottaa ne pois, koska mä en halua niitä sinne. Sen jälkeen te voitte laittaa oman kuvan tänne, jos te haluatte. Ja sitten me ollaankin jo sisällä ja päästään aloittamaan harjoitukset. Tässä on siis teidän tämä pääsivu, josta te nyt näette sitten kaikki teidän harjoitukset. Täällä ylhäällä näkyy päivämäärät, joita te pystytte vierittämään edes takaisin sormella. Sitten näiden päivämäärien alla näkyy tuommoisia mustia pieniä palluroita, joista te näette sitten ne teidän harjoitukset, joita siellä on. Tämä on siis se, mitä mä oon nyt laittanut tänne, oli se sitten ryhmä- tai yksilövalmennus. Sen jälkeen te näette tästä otsikkotasolla, että mitähän siellä on nyt oikein tulossa seuraavana päivänä. Kun te aloitatte täältä sitten harjoituksen, painatte, että Start Session. Mä aloitin nyt keskiviikon harjoituksen ja tämä kysyy tämä sovellus, että haluatko siirtää sen tälle päivälle. Mä laitan vaan, että kyllä. Sitten tässä on 5 nopeita kysymystä, vähän mikä auttaa sitten taas siihen palautumisen arviointiin. Eli mä oon nukkunut aika hyvin, mä oon hyvällä tuulella, energiatkin on ihan ok, okei, vähän on stressiä ja ei ole lihaskipuja ja ei muuta kuin hommiin. Tähän seuraavaksi tulee sitten erilaisia ohjeita. Mä voin kirjoittaa teille vaikkapa alkulämmittelyyn tai että mikä jakso teillä on menossa tässä harjoittelussa tai viikko tai mitä tahansa ohjeita. Sitten te pääsette eteenpäin koko ajan täällä harjoituksessa näillä nuolilla, jotka on täällä alareunassa, tai yksinkertaisesti vaan sormella swipeaamalla. Te näette tuolla ylhäällä koko ajan, että missä te olette menossa tuossa harjoituksessa. Nythän mä oon laittanut jo, arvioinut nämä palautumiseen liittyvät jutut ja lukenut nämä ohjeet, niin siellä näkyy 2 täplää, mitkä on jo valmiina. Sitten mä teen tuosta esimerkiksi kuminauhalla noin mun suoritukset. Näistä kaikista löytyy täältä videot. Kun te painatte siitä videon kohdalta, niin te pääsette sinne sieltä katsomaan. Esimerkiksi täällä on seuraavaksi alkuun tasajalkahyppyjä, johon te voitte merkitä sitten, että vaikka ekalla hypyllä meni 2 metriä ja toisella meni vaikka 4 metriä. Painaa molemmat tuolta samaan aikaan valmiiksi, niin ei tarvitse yksitellen klikkailla niitä. Sitten tulee esimerkiksi tämmöinen voimaliike. Ja täällä on valmiiksi laitettu esimerkiksi, että mä laitan teille 6 toistoa ja sitten teidän pitää vaan merkitä tänne, että okei, mä teen ensimmäisen 30 kilolla ja toisen 35 ja sitten seuraavan vielä 40 ja merkitä ne sieltä valmiiksi. Se laskee teille automaattisesti teidän sarjapainoennätyksiä. Jos täällä on esimerkiksi teille tulee mieleen, että aloita isommalla, niin te voitte kirjoittaa tänne itsellenne muistiinpanoihin erilaisia juttuja, mitkä näkyy teille myös sitten itsellenne seuraavalla kerralla. Voi olla, että jos te haluatte laittaa esimerkiksi yksilövalmennuksessa mulle myös viestiä, niin näihin niitä kannattaa kirjoittaa. Ryhmäläiset ei kannata näihin kirjoittaa mulle viestejä, koska ne hukkuu sinne muiden viestien sekaan, vaan laitatte sitten WhatsAppilla tai sovelluksella viestiä. Täällä ylhäällä näkyy, mä oon kirjoittanut tauon pituudet ja sitten esimerkiksi, että kuinka paljon jää varoja. Sitten mennään taas seuraavaan liikkeeseen. Voi olla, että siellä on tämmöisiä liikepareja. Mä oon kirjoittanut tänne, että heti perään soudut. Te olette esimerkiksi tehnyt käsipainoilla penkkipunnerusta tuossa hirveällä painoilla 30, merkannut sen valmiiksi.
heti perään soudut alle, se löytyy tästä alta ja sitä vaikka 3-5. Ja sitten siellä lukee 2 minuutin tauko ennen seuraavia punneruksia. Sitten taas teette täältä seuraavaksi punnerukset vaikka sillä 30 ja se laskee teille taas noita uusia ennätyksiä sinne. Näin. Viimeinen liike. Se olikin meidän siis harjoituksen viimeinen liike. Täällä on myös jos mä laitan esimerkiksi 2 minuutin tauko, niin täältä te saatte, kun painatte, niin sen taukokellon myös päälle, jos haluatte sitä käyttää, mutta tuolla pyörii koko ajan se harjoituksen kokonaisaika, eli sitä taukokelloa ei ole mikään pakko käyttää. Sitten, ootko valmis? Olen done training. Tähän tulee sitten se, että kuinka kauan täällä on mennyt aikaa siihen. Tuosta arvioidaan, että kuinka raskas se oli se harjoitus. Okei, tänään ei ollut silleen kovin kuormittava. Laitetaan vaikka 4. Sitten jos te haluatte laittaa mulle jotakin viestiä tai itsellenne muistiin, niin te voitte vielä tänne laittaa tänne arviointiin, että miten se meni. Sen jälkeen painetaan, että se on valmis. Ja koko harjoitus, ja te näette tästä sen harjoituksen yhteenvedon, ja sen jälkeen tuolta vaan raksista pois päältä. Nyt se näyttää, että se on tehty täällä 12. päivä sunnuntaina, ja tuolla 17. päivä näkyy seuraava harjoitus. Ja kun vaikka esimerkiksi aloittaisin sitten sen seuraavankin harjoituksen, niin se muistaa täältä esimerkiksi joka kerta sitten nämä teidän aiemmat painot täältä, kun te teette sitä seuraavaa harjoitusta. Eli tämä toimii samalla teidän harjoituspäiväkirjana. Ja jos mä vaikka laitan tänne nyt ihan mitä tahansa, klikkaankin jotenkin se, ei vitsi, nyt se harjoitus meni kokonaan pois päältä, niin eipä mitään hätää, koska tämä muistaa ne aina automaattisesti tallentaa, että voitte painaa itsenne ihan mistä tahansa takaisin sinne harjoitukseen siitä teidän etusivulta. Ja te pystytte aina sitten näkemään ne kaikki teidän harjoitukset. Täällä alareunassa näkyy historia ja kirjasto. Niitä te ette tarvitse tässä valmennuksessa ollenkaan. Ne on semmoisia spesiaalijuttuja, mitä jos te käyttäisitte tätä jotenkin enemmän tai eri tarkoituksiin, niin sit niistä olisi teille apua, jos te esimerkiksi luotte itse omia harjoituksia. Tuosta chatista te voitte lähettää mulle viestiä. Ja suosittelen myös vielä, että täältä alareunasta, kun te menette tänne asetuksiin, eli täältä ihan oikealta alareunasta painatte tuolta hammasrattaasta asetuksista, niin te pystytte täältä sitten omasta profiilista merkitsemään, että alkaako se viikko sunnuntaista vai maanantaista. Kun tämä on jenkkiläinen tämä sovellus, niin se yleensä alkaa tuolta automaattisesti sunnuntaista, joten laitetaan se alkamaan maanantaista. Sitten täällä on tämmöisiä stack up leaderboardeja, jos te olette esimerkiksi, oli sitten osa jotain semmoista isompaa tiimiä, niin te voisitte seurata toistenne harjoituksia, mutta sen voi ottaa päältä pois. Nyt ne on tallennettu. Voitte taas liikkua tänne etusivulle. Tämä on sitten se teidän etusivu, josta te näette teidän tulevia harjoituksia ja menneitä harjoituksia. Nyt te näette, että siellä on tehtynä yksi. Se vaihto, että tämä viikko alkaa maanantaista. Tuolla näkyy, että yksi vihreä harjoitus, se on jo kokonaan valmis. Ja sitten täällä on tulevilla viikoilla vielä mustia pylpyröitä, jotka on sitten niitä tulevia harjoituksia. Tästä on myös maksullinen versio, mutta mä maksan teidän puolesta sitä käyttömaksua tästä, joten ei kannata ottaa sitä premium-versiota. Sieltä saa jotain tilastoja lisää, mutta tällä ilmaisella versiolla pärjää oikein hyvin. Ja kun te kirjoitatte niihin harjoituksiin erilaisia muistiinpanoja, niin ne näkyy vaan teille ja minulle. Eli esimerkiksi jos te olette jossakin ryhmässä, niin ne muistiinpanot näkyy vaan teille ja minulle, ei koko ryhmälle. Tuolta chatista, kun te laitatte viestiä, niin se näkyy sitten mulle, tai jos te vastaatte siihen koko ryhmän viestiketjuun, niin silloin se näkyy myös muille ryhmäläisille. Näin. Tässä tämä kaikessa yksinkertaisuudessaan on, eli aika semmoinen intuitiivinen, ja sitten kun ensimmäisen kerran pari kertaa käytätte, niin tämä rupeaa sujumaan, jos se näyttää ensin nyt vähän monimutkaiselta, mutta se lähtee oikein hyvin siitä sitten käyntiin. Ei muuta kuin hyvää treeniä ja nähdään harjoituksissa.